Mihin ammattiin te valmistutte? Sähkö- ja automaatioasentajaksi. Mitä sillä alalla tehdään? Sähköhommia ja sitten tehaspuolella kaikkia automaatioasioita. Minne tältä alalta valmistuvat voivat mennä töihin? No ihan mihin tahansa, tehtaalle tai no, sähköhommia on vähän joka paikassa. Minkälaiselle ihmiselle tämä ala sopii? No, semmoiselle, joka on kiinnostunut oppimaan ja kiinnostunut muutenkin sitä alasta. Tarkalle ihmiselle. Onko jotain sellaista, mitä pitää ottaa huomioon, kun hakee tälle alalle opiskelemaan? Ei oikeastaan. Kunhan tietää, että on kiinnostunut alasta, niin se riittää. No, pitääkö osata jotain ennakkoa vai saako tältä taideopetuksen? No, ei tarvi osata. Riittää, että haluaa oppia. No, onko jostain taidoista hyötyä, kun tulee opiskelemaan tätä alla? Tietenkin, jos on tehnyt ylipäätänsä jotakin käsin ennen tätä, niin siitä on apua. Onko alalla jatko-opintomahdollisuuksia? Jos on, niin millaisia? No, ammattiin tietenkin voi ja sitten voi vähän niin erikoistua johonkin vaikka tehaspuolelle tai muuten vaan mökkireikommin. No, työllistyykö tämän alan ammattilaiset hyvin? Varmasti, jos vain osaa, niin saa töitä. No, mikä on ollut opiskelussa parasta? No ei siinä ole sillä mitään tiettyä parasta välillä joku kimpaa ja välillä joku ei ole niin kimpaa saavut, se on vähän vaihtelevaa homma. Tarjoako Lappia hyvät työympäristöt omaa alaasi ajatellen? No joo, täällä saa aika hyvän perusmielellä koulussa, mutta voisi olla vähän enemmän semmoista tavallaan oikean työn hommia. Tai se on työmalli aikaisemmin. Oletteko te ollut vielä työssä oppimassa? Ei ole vielä. Meillä joulun jälkeen alkaa vasta ensimmäinen jakso. No minne te voitte hakea työssä oppimaan? No oikeastaan mihin vaan, missä tarvii sähkömiehiä.